entropia vielä vaikuttanut tähän laajenevaan sillä tavalla kuin miljardien vuosia vanhaan laajenevaan. Ja näin ollen sitä sellaista laajenevaa työntävää voimaa ei työnny poispäin laajenevasta auringosta, kuin mitä sitä laajenevaa aurinkoa kohti työntyy. Ja silloin meillä on selitys sille, että siellä on työntävää voimaa, joka työntää laajenevia fotoneita kohti laajenevaa aurinkoa. Ja tämä on tieteellinen väite. Valoa voidaan tutkia ja valon liikerataa voidaan yrittää saada tai muuttumaan avaruudessa, kun se liikkuu. Avaruuteen voidaan rakentaa todella pitkä kouru toiseen päähän kaukoputki, jolla havainnoidaan kaukaista galaksia, jonka paikka tiedetään. Ja kun minä sanon, että se oma on just näin, niin kuin minä väitän, niin silloin tuo kaukainen galaksi näyttää olevan eri paikassa, kuin sen tiedetään olevan. Ja tämä perustuu siihen, että avoimelta puolelta tuleva miljardia vuosia vanha laajeneva valo sisältää työntävää voimaa, joka työntää niitä fotoneita tätä kourun pohjaa kohti. Ja tämä on tiedettä, mutta tämä alkuräjähdys, uskonlahkon, höpö-höpö-teoria,